Joo, tässä taas. Kybersota. Muistan joskus, kun nuoruudessani luin hieman kyberpunkin tyylilajeja ja muutamia elokuvia, missä sotaa käytiin tietoverkoissa ja datan välityksellä, ja sillä oli merkitystä. Tosin välillä se laajeni vähän niin kuin oikeassakin elämään. Mutta nykyaikana 2020 aletaan lähestyä, että tietoverkoissa, hakkeroinnilla, infosodalla ja muilla saadaan oikeaan maailmaan merkittäviä tuloksia. Nyt on yksi sota käynnissä Lähi-idässä. Okei, siellä on monta. Mutta Iranin ja Israelin välillä on melkoinen kybersota. Tässä on hieman vuotanut tietoja ainakin, mitä nyt tiedetään. Että elektroninen kylmä sota, joskin vähän oikeatakin, löytyy Syyriasta, koska Israel on pommittanut Syyriassa olevia Israelin uhkaavia tekijöitä. Etupäässä Iranin ja sen tukeman Hizbollah-järjestöjä ja joitain muitakin islamistijoukkoja. Se tuhoaa niiden laitteistoja, miehiä ja aseita ja muita koko ajan. Ja Iranilla on tullut ongelma, nykyinen taloustilanne ja kaikenlainen sotku, pandemia ja muu, niin se ei pysty enää täydentämään niitä. Eli Israel tuhoaa siltä enemmän kalustoa ja miehiä, kun se saa uutta tilalle. Yleensä tässä vaiheessa se merkitsee sitä, että okei, sotaa aletaan hävitä, tai ainakaan ei pystytä jatkamaan samalla intensiteetillä. Joten se on alkanut siirtyä vähän muihin metodeihin, tietoverkkoihin. Tässä on aika mielenkiintoista sinänsä, että millä tavalla sitä ei noussut niin paljon hälyä. Ehkä tämä on hieman uutta. Mutta tässä on hieman huolestunut, Israelissa ollaan hemmetin huolissa. No, se on koko ajan joutunut taistelemaan erilaisia uhkia vastaan. Niin tässä on huomattu, että hyökkäyksiä on kohdistunut kriittisiin palveluihin. Veteen, sähköön, sairaaloihin tai kuljetuksiin. Eli nämä on hyvin vaarallisia sinänsä, että viime kuussa olisi ollut joku hyökkäys, kyberisku vesilaitoksia vastaan, mutta tuli vähän vahinkoja ja muita ne pidettiin hallinnassa. Mutta Israelin vastaisku oli kai tässä toukokuun alussa niin kuin Iranin satamaterminaali ja laivaliikenne pysähtyi usean päivän ajaksi. Eli Iran kärsi vähän taloudellista tappiota, mutta kukaan ei vahingoittu. Eli tämä voidaan tietyllä tavalla salata julkisuudesta, tai ainakin pysyy matalalla tasolla. Varmaan silloin, kun Trump puhuu jotain, niin se hukkuu sinne kaiken muun twiittauksien alle sinänsä, mitä maailmassa tapahtuu. Mutta miettikää hetki. Uhkat, jotka kohdistuu veteen, sähköön, sairaaloihin. Mitä jos vedensyöttö kaupungissa katkeaa tai vaimenee? Okei, alkaa tulla ongelma. Sähkö. Okei, alkaa tulla vähän enemmän ongelmia. Ja sitten sairaalat ja kuljetukset, jos niiden tietoverkot ja muut ei toimi. Okei, moderni yhteiskunta alkaa tulla ongelmia siinä vaiheessa, aika pahoihin sellaisiin. Ja tämä on jossain määrin verrattavissa siihen. Eli joku pommittaisi vedenpuhdistuslaitoksia, sähköverkkoa, sähkövoimaloita, sairaaloita tai muita. Tosin tappioita ei tulisi, niin kuin ihmishenkeä ei menetettäisi, joten tämä olisi jollain tavalla hallussa oleva tilanne. Eli tässä on aika pahoja seurauksia. Jotkut valtiot voi katsoa, että hemmetin paha tekijä. Esimerkiksi Lähi-idässä, esimerkiksi Saudi-Arabian, kun sinne pommitettiin sitä, sen öljyjalostamoita ja vähän muita. Joku sanoi, että olisi voinut paremmin pommittaa vedenpuhdistuslaitoksia. Kato, Saudi-Arabilla ei ole perusjuomavettä niin hirveästi, joutuu puhdistamaan sen merivedestä, vie energiaa ja resursseja sen tekemiseen. Jos maalta katoo puolet juomaveden vedestä, mitä se tarvii, eikö se ole sodanjulistus suurin piirtein? Tai suurin piirtein sotilaallinen isku. Hyvin merkittävä sellainen. Ja nyt kun näitä tehdään, niin sanotusti tietoverkoissa, kybersodalla, niin ne jää piiloon yleisöltä. Mutta sen seuraukset voi olla pahoja. Ja tässä nyt sanotaan, jos artikkelihin on uskonut, että Iran on alkanut tekemään enemmän ja enemmän, että Iran ei kunnioita näitä sääntöjä sinänsä, kun tällaista toimintaa, missä hyökätään toisen valtion niin kuin infrastruktuuri, ja sellainen, jota on tärkeää yhteiskunnan kannalta. Yleensä se nähdään sotatilanteessa, tai kun maat on sodan partaalla, tai terroriskuissa. Ja Iran koko ajan iskee tällaisiin kohteisiin. Ja vastaiskuja on alkanut jo tulla. Niin kuin sanoin, Iran katkaisi
Iranilta katkesi yhden satama-alueen toiminta parin päivän ajaksi. Miettikäs meillä, jos meillä menee esimerkiksi lastaajien kaikki laitteistot epäkuntoon seuraavaksi 48 tunniksi. Kyllä sitä voi pikkusen laskua tulla. Ja mitä tuhansittain jokainen minuutti suurin piirtein laskua yhteiskunnalle, yritykselle ja muillekin toiminnalle. Ja tätä tehdään nyt koko ajan tuolla Lähi-idässä Israelin ja Iranin välillä. Mutta kuten aina sodissa, tulee voittoja ja tappioita. Kauanko, tässä reisissä sanottuna, Israel on aika hyvin varustautunut tällaistakin sodankäyntiä varten. Tosin en tiedä tarkkaan, mitä siellä tapahtuu. Mutta kuinka paljon tappioita voi toinen kestää? Jos vastaiskuja alkaa tällaisen kyberjutussa tulla kohdistua oikeasti niin kuin veteen, sähköön ja sairaaloihin pandemian aikana. Joo, siinä voi tulla aika kovia tappioita. Lopulta toinen osapuoli voi sanoa, että okei, nyt riitti, me ei voida enää jatkaa, että on tullut liikaa tuhoa. Että meidän on pakko lopettaa tämä. Niin, että pystyisi toimimaan. Sota päättyy yleensä silloin, kun toinen osapuoli, tai molemmat, ei enää pysty jatkamaan sotaa jostain syystä. Joko se kaikki on tuhottu, niin kuin, että mikä tekee mahdollisesti sodan jatkamisen, tahto on mennyt, kotirintama pettää, tai vaan yksinkertaisesti miehet loppuu ja kalusto loppuu. Ei enää pysty niin kuin käymään. Silloin tehdään rauha, koska sota käy mahdottomaksi. Missä vaiheessa Lähi-idässä tämä tapahtuu? Nähdään, ehkä tämä oli alkua vasta. Niin kuin sanoin, Iran on karmeissa tilanteessa, jos katsotaan sen johdon kautta. Talous pettää, pandemia on, kansa on levotonta. Ja nyt tulee tällaista sotaa, jossa voi tehdä pahoja iskuja maan perusinfraa vastaan. Jos ne jatkaa, niin toinen osapuoli jatkaa, Israel tässä tapauksessa. Ja voi tosin voi Saudi-Arabia ja muutkin liittyä sekaan. Siitähän se homma melkoisen sotkuseksi muuttuisi. Mutta kuten sanoin, informaatio- ja kybersota on nyt käynnissä. Olisiko tämä maailman ensimmäinen, joka nähdään niin kuin jossain määrin tapahtuva? Että Iran on ainakin jossain niin kuin aalloharjalla tässä vaiheessa. Ne käy sijaissotaa Syyriassa ja vähän muualla. Mutta täyssota käydään tietoverkoissa. Ja se osapuoli, joka pystyy enemmän aiheuttamaan tuhoa toisen valtion niin kuin perusinfralle. Niin paha, että toinen ei enää pysty jatkamaan taistelua tai haluaa, että okei, me ei kestetä enää. Me hyväksytään, että me hävittiin rauha jollain hienolla termistöllä, ettei tarvitse sanoa, että hävittiin pahasti niin kuin kansalle tai omille kannattajille. Mutta katsotaan, miten tässä käy. Tulevaisuus on nyt täällä. Tässä kaikki. Jatkoja.